sulla sun kaffeärin Peijalassa. Mitä sitten? Mitä sä oikein teet? Tule nyt teekutsuille. No, tänään on väärinpäin päivä. Kaikki tehdään väärinpäin. Tai ei ihan kaikkea. Katso vaikka ulos ikkunasta. Kaikki kulkevat väärinpäin. Olit ihan oikeassa. On paljon ihmisiä kävelemässä väärinpäin. Auttele! Apua! Häh? Sano oikeinpäin. Apua, näin painajoissa. Nää kummelut. Eli tulee mukaan. Nää mukku eli alu. Atio teillekin. Minä menen nyt nukkumaan omaan talooni.